ettei minä voi keksiä mitään huonoa tässä yhteistyössä. Se on aina, kun minä sanon, että 1 + 1 = 3. Se antaa meille molempia puolia niin kuin hyvät puolet. Ja tietysti me säästämme rahaa kanssa, kun meillä on tämä yhteistyö. Suomalaiset pääsivät ihastumaan ja vaikuttumaan Ruotsin kruununprinsessan ja hänen puolisonsa vierailusta viime viikolla. Torniolaiset saivat oman osansa Victorian lempeästä hymystä, hänen vihkiessä omaa nimeään kantavan Victorian torin Tornion ja Haaparannan kaupunkien yhteiseksi toriksi. Kaupungit ovat syystäkin tyytyväisiä, sillä pitkän yhteistyön tuloksena rajakaupungit ovat pikkuhiljaa kasvaneet yhteen. Haaparannan kunnanneuvos Kunnel Simu. Tämä on tunnettu jo koko maailmassa. Me uskon, että Tornio-Haaparannan yhteistyö, tämä on oikein semmoinen harvinainen. Me en usko, että se missäkään maailmassa tämmöinen paljon, että meillä on niin tiukka niin tämä yhteistyö kuin täällä. Yhteisiä tulevaisuuden suunnitelmiakin on, joista yksi on kaupunkien yhteinen matkakeskus busseille ja takseille. Kaupunkien asukkaat liikkuvat sulavasti maiden välillä, ja Victorian torin myötä läheiset välit ovat tulleet entistäkin läheisemmiksi. No, minulle se merkitsee, että nyt meillä on nämä kaksi kaupunkia niin kuin fyysisesti niin kuin yhdessä. Sitä se tarkoittaa, että me ei ole semmoinen iso väli täällä monta 100 metriä, mutta nyt ne kaupungit on fyysisesti niin kuin yhdessä. Suomalaisten rakastaman kruununprinsessa Victorian kaunis hymy ei hyytynyt edes vihkimistilaisuuden huonossa säässä. Victorian tori sai kruununprinsessalle omistetun laatan ja suomalaiset pääsivät osallisiksi kuninkaalliseen vierailuun. Vaikka maallamme ei omia kuninkaallisia olekaan, varsinkin kruununprinsessa Victoria on hurmannut suomalaisten sydämet. No varmasti, ja minä uskon, että suomalaiset kans tykkää se kuninkaan talo. Niin kun teillä on presidentti, se on hyvä kans, mutta justin tämä, että Victoria ei usko, että minä ei usko, että hän ajattelee yli nämä rajat, että se on joku raja, että hän on semmoinen kansainvälinen ihminen.